Jeps, eli tää on tervehdysvideo Raimu X:lle. Ja tän pääasiallinen funktio tulee olemaan ihan vaan, että mä valotan sitä mun todellista persoonallisuutta ja käyttäytymistä. Kun taas mä koen siinä samalla, että Irkin puolella mun on paljon helpompi välittää semmonen maaninen ja psykoottinen kuva itsestäni, mitä mä en sois. Kun taas tää todellinen puoli jää silloin aina pimentoon. Esimerkiksi Villen kanssa tultiin paljon paremmin toimeen kasvotusten ja mä toivonkin, että se on joskus mahdollista yrittää samalla tavalla tulla myös sunkaan toimeen. Mutta Aini ja suo anteeksi, tää tupakka tää nyt on ihan junttia ja internetkovistelua, että se on, mutta samalla kun mä tulin röökille, niin mä ajattelin, että mä teen tämmösen lyhyen tervehdysklipin. Mutta tosiaan se mihin mä haluaisin pureutua on, että enhän mä nytkään tietenkään kameran edessä ole luonnollinen, mutta mulla on jonkun verran kokemusta siitä, että mä pälätän ihan omia... Nyt menee juna. Niin, että mä pälätän ihan omia kameralle, niin ajattelin, että mä tekisin tämmösen lyhyen tervehdysklipin, koska mä käsittäisin, että me ei olla puhelimessakaan ikinä puhuttu, joten on hyvä tehdä tämmönen minimaalinen klippi, mikä vähän saa siitä välittyy semmonen vähän realistisempi kuva, että jos joskus tulisi miitintynkää, niin sais vähän enemmän semmoista realistista kuvaa, että minkälaisen ihmisen kanssa tulisi olemaan tekemisissä. Koska se mitä Irkissä usein annan itsestäni, niin huonoina päivinä se saattaa olla hyvinkin alle sen standardin, mihin mä kykenen. Mä en oo mikään kauhean älykäs eikä mitään, mutta en mä nyt ihan niinkään sekaisin oo, miltä mä usein Irkissä vaikutan. Mut tosiaan eipä tässä varmaan sen kummempia. Mä nyt laitan tän varmaan tuubiin jollekin mun Altti-accountille, niin katsellaan nyt sitten mitä keksitään, josko joskus matkustais sinne Oulun suuntaan. Sehän on vissiin aika varteenotettava pyrähdys, jos lähtee junalla tulemaan täältä Hyvinkäältä, mutta ei siinä muuta, mä lörpöttelen. Tää oli vaan terveisiä sinne Ouluun.